Miltä näyttää täydellinen vapaa-onin tekniikka? Muun muassa tältä. Täydellinen vapaa-onin tekniikka voi siis näyttää hyvin monenlaiselta, sillä ei ole olemassa vaan yhtä ja oikeaa semmoista täydelliseltä näyttävää vapaa-onin tekniikkaan, ei ainakaan mun valmennusfilosofiassa. Mitä mä tällä tarkoitan, niin mennään siihen kohta syvemmin. Moikka moi ja tervetuloa Uinnin APC-podcastin pariin. Mun nimi on Heidi ja mä toimin sun uintivalkkuna täällä kameran ja mikin toisella puolella. Tällä videolla mä tuun avaamaan vähän enemmän sulle ajatuksia siitä, että onko olemassa semmoista yhtä oikeaa, semmoista täydellistä vapaa-onin tekniikkaa. Ja jos on, niin millaista se mun mielestä on? Täydellinen vapaa-onin tekniikka mielletään hyvin usein semmosiksi perinteisen kauniiksi uinniksi, semmonen missä ei vesi roisku yhtään mihinkään, ei näy mitään kuplia mistään. Käsi menee, sujahtaa vaan sinne veteen kauniisti ja käden kulmat on just eikä melkein. Ja uinti näyttää just siltä, että ihan niin kuin se uimari ei oikein edes tekisi mitään, että hän vaan lipuu eteenpäin. Kun me mietitään sitä täydellistä vapaa-ointia, niin me yleensä keskitytään juurikin siihen, että miltä se näyttää. Eli miltä se uinti näyttää näin ulkopuolisen silmin. Mutta monesti se tunne siitä uinnista voi silti olla hyvin erilainen itse sillä uimarilla. Eli välttämättä sillä uimarilla, jonka uinti näyttää sun silmiin aivan ihanalta, kauniilta, täydelliseltä, niin hänen oma tuntuma voi olla ihan eri. Esimerkiksi se, että uinti ei tuju ollenkaan. Ja nyt me päästäänkin oikeastaan sen täydellisen vapaa-oinnin tekniikan ytimeen. Eli jos sä haluat sitä vapaa-oinnista itselle semmoista sujuvaa, helppoa, mukavaa, niin se, miltä se näyttää se sun uinti ulkopuolisen silmin, niin sillä ei ole merkitystä, vaan sillä, että miltä se uinti tuntuu just sulle. Eli ei siis ole olemassa yhtä oikeaa uintitekniikkaa, semmoista täydelliseltä näyttävää uintitekniikkaa, johon meidän kaikkien pitäisi pyrkiä, mutta sulle sellaista täydelliseltä tuntuvaa uintia. Semmoista on kyllä olemassa. Ja sun on mahdollisuus myös löytää se. Jokaiselle meille voi se täydellinen uinti tuntua vähän eriltä. Se voi tuntua juurikin siltä helpolta. Se voi tuntua rauhalliselta, kevyeltä, vaivattomalta. Ja se täydellinen uinti voi esimerkiksi tuntua näiltä asioilta, mitä mun akatemialaiset mulle laittoi, kun mä kysyin heiltä, että miltä heille semmoinen täydellinen uinti tuntuu. Paina peukkua, jos sä haluaisit myös näitä samoja fiiliksiä siihen sun uintiin. No, miten sitten säkin voisit lähteä nyt tämmöistä täydellistä uintitunnetta metsästämään, vaikka sä olisit ihan alussa siellä sun omalla uintimatkalla, niin mä kerron sulle seuraavaksi 3 vinkkiä tai oikeastaan 3 askelta siihen, että miten sä pääset kohti tätä ihanaa, täydelliseltä tuntuvaa uintia. Ensimmäinen vinkki on se, että käy siellä altaalla säännöllisesti. Käy siis harjoittelemassa säännöllisesti pidemmän aikaa, eli ei vaan 2 viikkoa, vaan 3, 6 kuukautta ja jopa vuosia. Ilman tätä säännöllistä harjoittelua sun on todella vaikea lähteä etsimään sitä sulle täydellistä tuntumaa siitä uinnista. Tämä on ehkä vähän semmoinen itsestäänselvä vinkki, asia, mutta tämä on todella tärkeä, joten siksi mä halusin nostaa sen tähän ihan ensimmäisenä. Toinen vinkki on se, että opettele tai kertaa niitä vapaa-onin tekniikan perusharjoitteita, perusteita. Tarkoittaa siis sitä hengitystekniikkaa, hyvää virtaviivasta uintiasentoa sekä semmoista rauhallista vedon alkua. Kun tämä pohjatyö tehdään kunnolla tai ainakin riittävälle tasolle, niin seuraavat askeleet tällä sun polulla kohti sitä täydelliseltä tuntuvaa uintia on paljon lähempänä. Ja monesti jos tämä pohjatyö on jäänyt vähän retuperälle, niin niitä joutuu joka tapauksessa kertaamaan. Ja myös näiden perusasioiden kertaus on erittäin tärkeää säännöllisesti, koska ne tavallaan myös palauttaa sua sieltä uinnin maailman viidakosta, syvyyksistä välillä niihin perusjuttuihin. Helposti me halutaan lähteä ehkä vähän hifistelemään, vähän kokeilemaan uusia juttuja, mutta loppupeleissä nämä perusjutut on ne kaikista tärkeimmät ja ne oleellisimmat siinä, että sä tulet löytämään sen sulle ihanalta tuntuvan uinnin. Ja jos sä haluat oppia enemmänkin juurikin tästä vapaa-onin tekniikasta ja niistä alkeista, niin mun maksuton vapaa-onin alkeet koulutus on nyt taas saatavilla ja se on saatavilla tonne 10.1.2025 asti. Ja tähän koulutukseen sä löydät linkin tuolta kuvauksesta. 3. askel, tämä viimeinen askel, vinkki, liittyy sitten siihen sun
uintirytmiin, että sä löytäisit itselle sopivan uintirytmin. Ja tätä voi ajatella myös vähän semmoinen uintityylin. Mutta mä tykkään puhua rytmistä, koska rytmi on hyvin semmoinen oleellinen asia, semmoinen taito, jota me uinnissa tarvitaan ja jota pystytään myös sitten harjoittelemaan, että sä löydät juurikin itselle sopivan uintirytmin. Koska me ollaan yksilöitä, toisille meistä sopii vähän semmoinen reippaampi tapa uida, että semmoinen reippaampi tyyli saattaa olla juurikin helpompaa, kevyempää kuin sitten semmoinen, että yrittää mennä kauhean rauhallisesti. Ja toisille meistä taas sopii semmoinen tosi rauhallinen uintityyli, että heti jos me otetaan siihen vähän lisää, niin sitten me ollaan ihan loppu. Se, että sä löydät itselle sopivan sen uintirytmin, siihen vaikuttaa se, että sä harjoittelet monipuolisesti siellä altaassa, teet erilaisia tekniikkaharjoitteita, mutta siinä voi auttaa sua myös se palaute, jonka sä saat ulkopuoliselta, eli uintivalkulta. Välillä nimittäin meidän on tosi vaikea hahmottaa sitä meidän omaa kehoa siellä altaassa. Ja myös on vaikea välillä itse tunnistaa, että minkälainen nyt uintityylirytmi sopii itselle. Niin uintivalkku osaa katsoa sitä sun uintia niin, että hän löytää sieltä sun uinnista ne vahvuudet, joita sun kannattaa hyödyntää siinä, että sä löydät sen sulle sopivan tyylin uida. Joten seuraavan kerran, kun sä meet uimaan, niin vaihdakin ne sun mielessä pyörivät kysymykset, miltähän tää mun uinti nyt näyttää, tai onnistuinkohan mä nyt tekemään tämän oikein, tämän uintitekniikkaharjoitteen, niin vaihdakin nää siihen, että miltä sun uinti tuntuu tänään, tai että miltä se tekniikkaharjoite tuntui susta. Ja huomio tähän kohtaan. Aina uinti ei tunnu hyvältä. Se kuuluu asiaan, eli sitä ei kannata pelästyä. Varsinkin silloin, kun sä opettelet jotain uutta harjoitetta tai uutta tyyliä, että sä aloitat nyt vaikka vapaa-uinnin ihan sieltä alusta, niin heti alkuun ei välttämättä tunnu kovin hyvältä, koska se on uutta, se on outoa, niin kannattaa muistaa semmoinen ohjesääntö, että aina kun sä opettelet jotain uutta, niin anna sille mahdollisuus semmoinen 3-4 harjoituskertaa ennen kuin sä oot oikeastaan mitään mieltä siitä. Et silloin sä ehkä saat enemmän kiinni semmoisen aidon, että tuntuuko se susta nyt hyvältä vai ei niin hyvältä. Ja jos sä haluat oppia nyt lisää vielä tästä vapaa-uinnin tekniikasta ja myös semmoiset askeleet, jotka vie sua lähemmäs semmoista sulavaa ja helppoa vapaa-uintia, niin katso tämän videon jälkeen toi mun maksuton vapaa-uinnin alkeet koulutus, jossa mä opetan sulle juurikin ne vapaa-uinnin tärkeimmät osa-alueet, jotka sun tulee hallita ihan ensimmäisenä. Opetan sulle, että miten aloittaa se vapaa-uinnin harjoittelu jopa sieltä täysin nollasta. Ja annan myös esimerkkiharjoitteita, joilla sä onnistut uimaan sen ensimmäisen 25 metriä. Sekä ton koulutuksen lopuksi mä kerron myös mahdollisuudesta liittyä mukaan tonne Uinnin ABC-verkkokurssille, jonne on myös nyt ovet auki. Linkki tuohon koulutukseen löytyy tuolta kuvauksesta, joten suuntaa seuraavana sinne. Ja muuten me nähdään sitten taas seuraavassa jaksossa tuolla ensi vuoden puolella sitten joulupyhien jälkeen, eli tammikuun alussa. Moikka moi! PS, jos sun kaveripiirissä on muitakin uinnista innostuneita, jotka haluaisi just oppia uimaan sitä vapaa-uintia, sen ensimmäisen altaanmitan tai jopa useamman altaanmitan, niin vinkkaa heille myös tästä maksuttomasta vapaa-uinnin alkeet koulutuksesta, niin jaetaan yhdessä tätä uinnin ilosanomaa eteenpäin. Ei mulla muuta. Moikka!